Noniin. Okei. We're live! Okei, Mistä mä aloitan? primer. Ja no joo. No worries. Sun kynnet sopii tonne purkkiin. Noniin. Vitsi, tää on niin outoa. Älä pelkää. Tästä tulee ihan ok. Mä ajattelin, että sä et älä pelkää, että tästä tulee ihan huono. No onneksi sulla ei ole mitään menoa tänään. Joo, niinpä. Vitsi kun ei saa yhtään sitä sellaista samaa touchia. Ei saakaan, se on paljon vaikeampaa. Mä vaan tuntuu, että niin hittoista heiluttelee. Mut mä voin sanoa, että alku on pahin. Koska mun mielestä kaikista helpointa oli sulle tehdä ne niinku just varjostukset kasvoihin ja aurinkopuuterit ja muut. Tää läträäminen oli outoa ja sit silmien. Mut eikö se oo sika hyvää toi primeri? Joo. Ihanan tällainen just smoothing. Okei then. Sitten otamme foundation. Onko se oikea sävy? Vanilla. Joo. Ostin sen eilen itse. Okei. Tää on aika ihanaa. Joo, se on aika semmonen luksusfiba. Mm. Olla vaan meikattavana. Mut voi helvetti, tää on hankalaa. Joo, tiedän. Mulla on semmonen fiilis, että joko mä näytän klounilta tämän jälkeen, tai sit mä näytän siltä, että mulla ei ois meikkiä ollenkaan. Mä luulen, että... sorry. Mä luulen, että sä et näytä klounilta. Toivottavasti. Mutta mä luulen, että sä ehkä näet vähän luonnollisemmalta mitä normaalioloissa. No mut lukijat tykkää. Sitten mä en osaa tehdä vasemmalla kädellä yhtään. Pidä vaan silmätkin, mä altinoin tossa. Okei. Just silleen tolleen. Suulla. Joo. Mutta tää on huomattavasti vaikeampi tehdä toisella. No on. Seriously. Tuntuu siltä, että ei yhtään tiedä mitä mä oon tekemässä. Älä. Vaikka oman naaman melkein osais silmätkin laittaa. Älä. Siis oikeesti tää Beauty Blender. Tää on niin hyvä tuntunen toisella. Okei. Ei oikeastaan, ihan kuin ois joku facial. Tossa on ehkä nyt make-lainen. Ihan kuin ois joku facial massage. Cool. No, mitä mä teen itelleni ihan seuraavaksi? Mä teen se primaan. Luulen, että laitetaan nyt tällä. Ai vitsi, musta on selkeä. Joo, siinä tulee kunnon... laitan nyt suoraan tänne. Okei, pidä vaan silmä kiinni. Mä innolla odotan, mitä mun kulmakarvoista. Siis mä odotan kauhulle, että mitä helvettiä mä niille teen. Koska Mä en osaa yhtään laittaa silleen, kun sä joo, koska mulla oikeesti itelläkin kesti varmaan 4 vuotta ennen kuin mä opin tekee kulmat oikein. Mä voin sanoa, että sun kulmat tulee näyttää ton clownin kulmat siinä tapauksessa. No mut then less is more. Joo, less is more. Shapuli. Joo! Oh my god, mä en tiedä yhtä. Mä en ois ikin käyttänyt saatanan browisia. Älä sit naura, koska mä en todellakaan tiedä mitä mä oon tekemässä. Huomaat sä, että tää ote niinku päästä helpottaa? Huomaan. Okei, mä teen nyt vaan jotain. Joo. Oikeesti on päättävää. Aloitat sillä, että piirrät viivan mun kulmakarvan alapuolelle. Tai et aloitat sieltä. Mä yleensä teen niin, että mä eka niinku... Mä tavallaan teen sen kulman semivalmiiksi jo tässä, mut sit mä yleensä aina parantelen sitä vielä sen jälkeen, kun mä oon tehnyt silmämeikin. Tää on kyllä ihan hyvä oloinen tää. Se on ihan sairaan hyvä. Ainut miinus on se, että mulla kuluu se aika nopea. Ei hätää, tää ei todellakaan niin paha, mutta ei kyllä näytä ihan se, että se on normaali, että kulmakarvat. Mä en asta.
Ihanaa, kun sä pitelet mun kaksoisleukkaa. Ole hyvä. Ei hitto, ota minun pakko ehtaa sittenkin asentaa. Sulki on vähän ihan skidisti erilaiset kulmakarat. Niin on. Mulki on toinen, on paljon jotenkin hankalampi. Joo, niin on. Siis tiedän tunteen. Toinen menee jotenkin aina tosi smoothisti. Joo, niin menee. Plus tässä on kyllä tää vaikeus, kun tää on tälleen. Pitää olla jotenkin, mä oon jotenkin väärällä puolelta. Onks toinen ylempää? On. Okei, sitten mitäs mä laitan? Wallet. Otetaan nyt mä haluan laittaa. Mä pakko ottaa tästä taukoa. Tee. Perus niin huonossa kunnossa, et pakko. Aloitetaan nyt näin. Joo. Eikä tällä. No niin, maestro. Anna mennä. No niin, silmät kiinni ja suu kiinni. Helvetti. Pohjustus. Kiinnike, kind of something. Tällaista. Semivaaleet koko huomelle. Sitten mä otan... Okei, lähdetään nyt rakentaa sun creasea. Hitsi, se on ihan eri muotoinen crease kuin mulla. Tiedätkö, kun on tottunut niin siihen omaan formiin. Siis tää on yllättävän hankala. Oikeesti. Tiedän. Jotenkin kun on nimenomaan aivan niinku eri muodot kasvoissa. Mulla on ehkä jotenkin vähän syvempi crease Niin on. kuin sulla esim. Noniin. Teen nyt sulle tämmösen. No semi semmosen mun ehkä go-to-lookin. Tämmönen semimatta ruskeilla sävyillä. Mä tunnen sun raivokkaan blendaa. Sano, jos ei ole liian lujaa. Ei, on tää ihan mukavaa. Okei.
I'm gonna mess the whole shit up. No. Testaa. Mä testaan ensin omaan käteen, kuinka stabiili. Okei, todella epästabiili. You wanna do this or not? No, sä voit laittaa pelkkää ripsodiinkin, jos sä haluat laittaa tätä. No mut sit siitä tulee too natural. No niin. Mä testaan. Katsotaan. Mennään vaan. Okei. Mä en tiedä, onko se paras, jos mä katson vaan alas. Joo, siis mä en rupea mitään nyt wingaa, mä vaan markkeeraan noin. Joo. Ota nyt Mä laitan sun kiinni. Mä testaan. Oi saatana, tälläkin on hankala. Voi helvetin paska. Oota. Mun tyyli pitäisi olla näin. Ei. Okei, avaa hetkeksi. Kun on artist. Fuck. Katse. This is so bad. This is so fucking bad. Okei. Nyt laitetaan silti ripsari tässä vaiheessa. Tää eiks vaan? Light? Joo. Ai vitsi, mutta siis täällä on lisää. Joo, mun pitää mennä ostokselle. Sokokselle vai? Joo. Harmi, että me ei voida mennä yhdestä jälkeen. Tässä kohtaa tuntuu mun mielestä, että siitä ihan kun menisi tuolla ohimoikussa. Ja sit laitetaan vielä vähän tätä myös. Joo. Tuplat. Mm. Ups. Oikeesti jos mä olisin sinä, niin mä olisin vähän kauhuissani kyllä tästä operaatiosta. No, myöhemmin vaan korjaan kulmat ja eyelinerin, niin vähän soi. Hyvä luotto mulla. Joo, siis mä tiedän, että tää ei todellakaan oo mikään sun glam queen makeup. Not even new. Okei. Sitten mä haluan ottaa tänään. Ai, sit pitää tosiaan alueessa vielä. Fiksaan nekin. Mä nyt vaan suihkin tätä äkkiä vähän. T-zonelle. Sitten laitetaan
Aurinkopuuteri. Bronzer. Tää on kyllä hyvä. Täytyy kiittää. Toi on ihan paras. Nyt se kuumuttaa naamaa. Voi ei. No niin. Käänny vähän naama, jos noin päin. Tää on vasta tuntea. Niin, se pitää rakentaa. Bronzer helmet. Tässä on nyt sun nouskontuuri. Mä itse asiassa käytän tätä aurinkopuuteria siihen, mutta teen vielä parhaaksi näet. Joo, kuule mä teen nyt. Ai klauni. Joo. Oota, mun on pakko katsoa kamerasta. Okei, vielä vähän kyllä lisää aurinkopuuteria. Mut joo, siis tästä kamerasta näyttää kyllä paremmalta. Mut sä näytät tosi luonnolliselta tässä, eli lisää maskia. Mä oon aina miettinyt, kun mä katson niitä YouTube-videoita, että kuinka sikana ne laittaa niinku vaikka highlightia, siis niinku Mary Louta tai siis noit, mikä noin highlighting powder vai miksi noita sanotaan. Joo. Koska siis sitä pitää laittaa ihan sairaasti, että se näkyy kamerassa. Siksi mä laitan sulle nyt sikan lisää tätäkin, koska se ei kunnolla toi nimenomaan kamera tuntuu, että se syö niin paljon. Okei, tää hetkeksi. Eiks tääkin oo blush? Oliks tää blush? Joo. Tää nyt oikein olan takaa. Voi olla, että tää valokin on semmonen, että ei näe vaikka sit laittaisi. Okei, sitten jatketaan hetkeksi aikaa silmämeikin kanssa. Silmä ensin kiinni. Tätä vähän. Alan. Vähän kato ylöspäin, niin me tehdään. Okei. Yläripsiä vielä. Jos sä haluat vähän lisää valoa. Siis tää lummarit on tosi hyvät. Joo. Ne on ihan kiva.
sit mulla on vielä laittaa jotain huulia. Onks sulla Adama etin täältä joku? No siis mun kaikki Mäkin huulipunat on tuolla makkarissa. Makkarissa? Joo. Tässä on mun kombo. Hyi, toi on ihan järkyttävää toi huulikin. No niin, älä nyt vielä. Mä en nyt laita mitään rajauksia. Joo. Avaa sudin. Onks toi Angel? Eiku Crinkle. Aivan. Se on kyllä nyt mikä haluaisit. Laita tätä vähän. Mutta on ihan sikakuivat. Joo, tää lisätään video. Tää kohta. Vähän neulee. Ihan. Mä ois pitänyt kuoriin, mutta... Tosta tulee ihan ok väriset huulet tosta. Ai joo. Okei. Mä en levitän tällaisella ihmetekniikalla. Mä jotenkin osaan vetää. Mä oon opettaja. Kuka ei hirveä chance joku vai? Vähän näin. Okei, sitten. Koska cocktail on tässä. Älä vielä nyt ihmettele mitään. Mä laitan vähän vaaleampaa keskelle. Ja näyttäisi jotenkin suuremmalta. Se luoisi illuusia. Nyt tää näyttää. En mä tiedä, onks mä ois ikin käyttänyt tosi paitsi vaan. Tää on kyllä aika valkoista. Niin on. Höytä. Joo, ne joskus lähetetty. Onko sulla mitään muut huulia? Missä on se perus? Okei, teen näin. Sitten helposti. Nimittäin. Ota tänne päin. Siistitään Fallout. Okei, katsotaan. No, Ben! Eli mitäs nyt sä vaan heiluttelet naamaas niinkö? Heiltä äkkiä, niin kukaan ei näet kuomuta eri tasassa.